ollaan oltu tässä tunnin verran liikkeellä. Nyt on lauantai ja tää on Hopperilla meidän ensimmäinen oikea ulkomaan matka. Ollaan siis tultu noin tunnin verran, ollaan täällä aivan upeissa Schwyzin kantonin maisemissa ja suuntana meillä tällä reissulla on Kroatia. Edessä häämöttää Gotthardin tunneli. Me saatiin tuossa alkuinfoa ja koska maanantai on pyhäpäivä, ei tarvitse yksin olla ja näyttää siltä, että jonotusaika olisi tänään semmonen tunti 60 minuuttia. Mutta se ei meitä haittaa. Meillä on mukana pelkästään reipasta retkeilymieltä. Jätettiin toi San Bernardinon reitti väliin ja ihan tarkoituksella lähdemme nyt jonottamaan. Mikäs tässä? Meillä on Hopperissa jääkaappi, vettä, veski. Niin otetaan tää tällaisen seikkailun kannalta. Mut kattokaa nyt tätä Schwyziä. Tää on ihan mieletön paikka. Tossa viimeisimmän tieviitan mukaan meillä olisi Gotthardin tunneliin semmonen 47 kilometriä jäljellä matkaa. Mutta mitä tuossa radiossa tuli nyt viimeisintä infoa, niin jono olisi noin 17 kilometriä ja 2,5 tuntia. Mutta meillä on täällä upea aurinkoinen lauantai. Tässä vaiheessa liikennettä vielä hyvin maltillisesti, niin ei tässä muuta. Odotetaan kun tulee vastaan jonon pää ja sitten maltilla. Pelataanpahan vaikka pari kierrosta asuulia siinä odotellessa. Katsotaan minkälainen setti tästä tulee. Me ollaan tässä nyt varmaan tunnin verran oltu tässä ensimmäisessä ruuhkassa ja kyllähän tää on ennen kaikkea viihdyttävää, että on nähty tätä loputonta kanavasurffailua. Tossa vähän aika sitten semmonen Porsche-kuljettaja veti hirvittävät katuraivot. Se kävi nykimässä jonkun rekkakuskin oveen. Tuolla joku perhe lähti päiväulkoilulle. Sitten tehdään näitä, että hei, jätetään tänne oikeaan reunaan tää auto. Että menkää tosta niinku kaiteitten yli. Tossa oli äsken huoltoasema. Et viihdyttävää. Ei voi muuta sanoa, mutta meitä tää nyt ei silleen haittaa. Meillä ei ole mikään kiire. Vaikka tässä menisi 3 tuntia, niin edelleenkään meidän aikatauluun se ei vaikuta. Ja todellakin tämähän on siis vasta tällainen niin kuin esistau. Me ollaan vielä 10 kilometrin päässä itse Gotthardin tunnelista. Ja kello on kuitenkin vasta 10, niin katsotaan mitä kaikkea viihdettä tämä loppumatka vielä tuo tullessa. Noniin, me on vietetty täällä staussa jo semmonen 3 tuntia. Uutisten mukaan jono on kasvanut nyt 21 kilometriin ja tää läpimenoaika olisi kokonaisuudessaan 3,5 tuntia. Katsotaan, jos me nyt ollaan se 3 tuntia oltu, ollaanko me puolesta tunnista tosta läpi vai ei, mutta tällaista tää on. Kokemuksia, elämän reppu. No niin, ehkä 17 kilometrin päässä on jonkunnäköinen tunnelin pää näkyvissä. Kello on 13.15 ja me ajettiin just Gotthardin tunneliin. Eli aivan jäätävät ruuhkat. Johtuu siis tästä Pfingstmontagista, joka on maanantaina. Ei mitään hajua mikä pyhäpäivä se suomeksi on, onko sitä edes Suomessa. Mutta pääasia on se, että me ollaan nyt täällä tunnelissa. Tunnelista kun päästään ulos, niin rupeaa niin sanotusti latu ehkä hieman aukeamaan. Me vedetään tonne Luganon eteläpuolelle. Ehkä on syytä pitää jonkunnäköinen lounastaukokin tässä välillä. Meillä on sinne matkaa semmonen vajaa 100 kilsaa. Ja siitä sitten vähän jotain suolasta huiviin, vettä. Meillä on mennyt tässä litkatolkulla täällä kuumuudessa autossa istuskellessa. Yhtään ei tietenkään helpota tuo ulkolämpötila, joka on tällä hetkellä 29. Mutta pieni
pitstoppi ja sitten nokka kohti Italiaa ja meidän yöpymispaikkaa, eli viinitilaa siellä Veronan nurkilla. Katsotaan monenko aikaan me ollaan sitten siellä. Pieni jaloittelutauko on pidetty ja matka jatkuu. Meillä on nyt semmonen 15 kilometriä Italian rajalle ja kokonaismatka-aikaa jäljellä meidän nomadipaikkaan arvioitu 2,5 tuntia, mutta katsotaan sitten kun ollaan tuolla Milanon nurkilla, että miltä se rupeaa näyttää. Buongiorno! Olemme päässeet Italian puolelle ja ensimmäisenä vastassa on yllätys, yllätys, ruuhka. Ei se mitään, näihin on totuttu tämän päivän aikana kyllä. Eli nyt tässä jatketaan verkkaisen tahtiin Milanon suuntaan ja lähdetään toivottavasti ennen Milanoa tonne Veronaa kohti. Tässä selvisi ton meidän nomadihostin kanssa viestitellessämme, että hän on Suomessa. Elikkä tässä viinitilalla, mihin me ollaan menossa, niin viinipuoti ei ole auki, koska hän on esittelemässä viinejään ilmeisesti Vantaalla. Ja oli sitten hauska yhteensattumus, kun kirjoitin hänelle, että by the way, we are both Finns. Mutta olemme silti tervetulleita hänen paikkaansa. Äitinsä siellä odottelee, mutta katsotaan minkälaista humppaa tästä loppumatkasta tulee. Touring Pass-laitteemme on kiinnitetty tuohon ikkunaan. Otimme Telepass-kaistan ja kohta selviää, piippaako se vai ei. Jos se ei piippaa, niin toivottavasti tulee lasku postissa. Tietullilaitteemme piippasi ja oli kyllä tosi fiksu idea hommata se heti tässä alkuun, koska noilla Telepass-kaistoilla säästettiin ihan törkeästi aikaa. Siellä olisi ollut hirvittävät ruuhkat tonne korttimaksukassoille, mutta periaatteessa me ei tarvinnut pysähtyä. Me ajettiin vaan läpi keltaisesta luukusta ja laite piippasi, portti aukesi ja taas sitä mennään. Voisiko sanoa, että ensimmäistä kertaa tänään, niin täällähän rupesi tää homma etenemään heti kun jätettiin toi Milano taaksemme ja otettiin nokka kohti Venetsiaa. Autostradathan on oikeinkin hyväkuntoisia, 4 kaistaa suuntaansa, niin mikäs täällä on päästellä. Lämmin päivä, nyt on vielä 31 astetta näin myöhään iltapäivällä. Eli vaikuttaa vähän siltä, että ei ehkä tarvitse ensi yöksi lämmitystä ainakaan laittaa päälle. Tässä on semmonen 120 kilsaa kohteeseen ja ei tässä muuta kuin go with the flow. Mepä nukuttiin tosi hyvin täällä Valpolicella alueen viinitilalla. Tänne oli pientä haastetta illalla päästä perille. Meillä oli tietysti tosi pitkä ajopäivä takana sen noin 4 tunnin Gotthardin läpimenon takia, mutta pääsyy tähän perille löytämättömyyteen oli se, että siellä oli tie poikki ja jouduttiin etsiin kiertotietä, mutta kyllä me tänne selvittiin ja tosi ihana spotti saatiin. Me ollaan siis aivan tässä viinitarhojen kupeessa. Ja täältä Corte Odoricosta löytyy just ne palvelut, mitä me tarvittiinkin yhden yön pysähdykselle. Täältä saa vettä, täällä on WC ja mukava puutarha. Illalla otettiin siinä vähän syötävää ja pelailtiin hetki ennen nukkumaan menoa. Ja aamukin näyttää tosi makealta. Nyt kahvia tulemaan ja sitten ruvetaan ottaa nokkaa kohti Sloveniaa.